Ihan ensimmäisenä eniten siellä käsitellään asennetta, jotta se asenne on oikea siihen tilanteeseen, kun sä olet menossa. Sä jumppaat sen oman asenteen, koska ensivaikutelmasta meistä isoin merkitys on nimenomaan asenteella. Ja sen, kun, niin kun, sen kanssa, kun tekee vähän töitä, niin korjaa paljon asioita. Sitten toinen asia on selkeästi se, että se meidän osaaminen, niin mitä me tarjotaan sille työnantajalle, mikä ongelma me ratkaistaan heille, mikä haaste me heille ratkaistaan. Liian usein työnhaussa lähdetään liikkeelle siitä, että luetellaan niin kuin vähän sille vastentahtoisesti ja vähän liikaa ehkä miettimällä sitä, että nyt mä oon tässä hakemassa niin kuin, ikään kuin mietin, että mä osaan nää, mulla on tämä tutkinto, mulla on tämä kokemus, mulla on tämä. Ja silloin se asenne on juuri nimenomaan sitä, että mä keskityn siihen omaan osaamiseen. Se asenne pitää ja se osaaminen pitää muokata niin, että se työnantaja kokee, että sä haluut sinne töihin ja sä tarjoat heille ne keinot, ne vahvuudet ja sen osaamisen, mitä sulla on, jolloin sä ratkaiset heidän haasteita ja ongelmia lähestulkoon päivittäin, sit, kun sut palkataan niihin tehtäviin. Varmasti mä haluan nostaa siihen esiin sen niin kuin valmistautumisen. Sen, että sä oikeasti valmistaudut siihen. Sä et tee sitä niin kuin automaattisesti joka kerta samalla tavalla, vaan että sä lähdet oikeasti vähän lukemaan sitä ja miettimään, että mitä se yritys hakee. Miten sä muokkaat sen sun oman osaamisen siihen. Ja myöskin nimenomaan sen, että miten sä haet sellaista osaamista esille, joka ei välttämättä lue niissä sun todistuksissa. Ne on niitä asioita, jotka sun pitää kertoa. Ne on sun luontaisia vahvuuksia, jotka sun pitää kertoa niin kuin konkreettisesti, käytännönläheisesti. Että hei, että mä oon tosi organisoitu, mä oon tosi järjestelmällinen, kun mut palkataan, niin mä teen sitä tai tätä. Tai se, että mä oon äärimmäisen niin kun tuun toimeen erilaisten koneiden kanssa ja se tarkoittaa konkreettisesti tätä ja tätä ja tätä ohjelmaa. Ja se tarkoittaa näin. Eli se, että me tuodaan esille selkeästi niitä asioita, jotka ei lue siellä todistuksessa.